Moi kaikille, tää on Yle Kioski Gaming ja mä pelasin 6 tuntia Kingdom Hearts 3 ja tässä on mun 6 vinkkiä tän pelin aloittamiseen. Ihan ensimmäisenä asiana, kun aloittaa pelaa tätä peliä. Eli tää Kingdom Hearts 3 on jatko-osa Kingdom Hearts 2 ja myös tietenkin Kingdom Hearts 1. Eli tää on tällainen pelisarja. Ja kun sä aloitat tän Kingdom Hearts 3, niin se ei oikein aukea sulle se koko peli. Ja se idea, miksi sä niinku pelaa tai mitä se hahmo tekee siinä ja miten se tarina koostuu. Elikkä sun pitää vähän niinku tutustua tähän tarinaan ennen kuin sä aloitat tämän pelin pelaamisen. Ois hyvä, jos olisit pelannut aikaisempia pelejä, mutta kaikki tarvittava tieto tästä tarinasta löytyy ihan internetistä ja YouTubesta hakusanoilla Kingdom Hearts 3 story esimerkkinä. Ja sit siinä peli alussa, kun sä alat pelaamaan, niin siinä on sellainen lyhyt 10-20 minuutin recappi, jonka sä voit katsoa. Ja jos sua oikeesti kiinnostaa tää pelin tarina, niin suosittelen todellakin katsomaan, niin sä saat kiinni, mitä tässä tapahtuu tässä koko pelissä. Ja toisena vinkkinä, pelin alussa tulee 3 valintaa, jotka määrittää sun hahmon ja sen statsit. Ja sen jälkeen, kun sä oot valinnut yhden näistä 3, niin sulle tulee taas eteen 3 valintaa. Ja ekaks sä valitset, otatko sä Wisdomin, Vitalityn vai Balancen. Ja tää Wisdom on sellainen, että sulla on enemmän manaa, Vitality on sellainen, että sulla on enemmän HP:ta ja Balance on silleen, että ne on aika tasaisia kummatkin. Sen jälkeen sulle tulee 3 valintaa, joissa sulla on Guardian, Warrior ja Mystic. Elikkä Guardian on defense-painotteinen, elikkä sulla on paljon enemmän HP:ta ja sä pystyt suojaamaan ittees. Sitten on Warrior, joka on offense-painotteinen, elikkä sun hyökkäykset on paljon tehokkaampia, parempia. Ja viimeisenä Mystic, joka nostaa sun manaa ja tekee sun taijoista paljon vahvempia. Ja mä valitsin itse Balance ja Warrior, koska tässä pelissä mähistään. Ja mä itse tykkään mennä lähelle ja mähistä sillä Keybladeilla niin paljon kuin vaan mahdollista. Yhteensä näitä kombinaatioita on 9, mitä sä voit valita itelles. Eli yksi näistä 9 kombinaatiosta. Se vaikuttaa early gamein skilleihin, mutta jossain vaiheessa peliä sä kumminkin tuut unlockkaan nämä kaikki skillit, joten ei ole mitään väliä, minkä sä valitset loppupeleissä. 3. vinkkinä. Kombatti, eli taistelu tässä pelissä. Alkupelin kombatti on todella paljon pelkkää mähinää. Sä vaan yrität mahdollisimman nopeasti kaikki örkit niin sanotusti piästä ja kaikki viholliset, joita sul tulee vastaan. Ei vaadi mitään hirveä taktikointia eikä mitään muutakaan. Et mun mielestä oli todella helppoa. Ja sit kun näitä skillejä alkaa tulee myöhemmässä vaiheessa peliä lisää, niin kannattaa käyttää shortcutteja, eli sellaisia yhden napin painallusjuttuja, niin sun ei tarvista valikkoa aina selata ja valita sieltä, minkä magicin sä haluat käyttää esimerkiksi. Niin, sulla on niin paljon eri vaihtoehtoja, että kannattaa tehdä shortcutit ja vähän taktikoida niissä taisteluissa, niin sit sä pärjäät hyvin. Mut early games, ekat 6 tuntia mitä pelasin, se on vaan mähinä, pelkkää mähinä. 4. vinkkinä, palataan vielä tähän kombattiin. Eli tää kombat-taistelu on todella säihkyvää ja sellaista, siinä on tosi paljon animaatioita. Ja sulla tulee tosi monta kertaa mahdollisuus käyttää erikoisia skillejä ja finishing moveja, jotka on todella näyttäviä ja tekee todella paljon damagea. Eli niin sanotusti go nuts ja käytä niitä niin paljon kuin sä vaan kykenet käyttää. 5. vinkkinä, tää peli on todella tarinankerronnallinen, joten kannattaa ottaa jotain safkaa, jotain pien sipsiä, popparia, limuu vaikka siihen viereen, kun alat pelaa, koska tässä tulee todella paljon animoituja kohtauksia, jotain 10 minuuttia ne vaan selittää ja puhuu. Ja tietenkin kannattaa kuunnella, niin sä pysyt kärryillä tässä koko juonessa, että mitä siinä tapahtuu. Ja tää on tosi tyypillistä japanilaisille peleille. 6. vinkkinä, about 4 tunnin pelaamisen jälkeen sä pääset vähän silleen vapaammin tekee asioita, eli koko maailma aukeaa sulle ja sä pystyt menemään sellaisella avaruusaluksella, mihin maailmaan sä haluut ja suorittaa minkä maailman sä haluut. Eli ensimmäisenä suoritat Herkuleksen maailman, Mount Olympus, sen jälkeen sä meet Twilight Landiin tai Worldiin ja tän jälkeen sä pääset itse vapaasti matkustamaan, joten kannattaa se 4 tuntia ainakin hakkaa sitä, niin sit sulle tulee kaikki erilaisia siistejä mahdollisuuksia, mitä sä pääset tekemään tosi vapaasti. Ja otetaan tähän loppuun mun ajatukset 6 tunnin katkeamattoman pelaamisen jälkeen. 10 vuotta oon venaillut tätä peliä ja kyllä on täyttänyt odotukset tähän mennessä. Ainut miinus tässä pelissä on se, että 6 tunnista peliajasta noin 2,5 tuntia on animaatio, eli niin kuin noita animoituu kohtauksia. Vähän niin kuin mä katsoisin jotain animoituu leffaa, tai siis animaatio, jotain leffaa. Se oli vähän sellainen, mikä siitä alkoi tylsistyttää ja tuli sellainen fiilis, että mä voisin kohta nukahtaa tähän tälle. Pisimmät animaatiot oli ehkä joku 10-12 minuuttia pitkiä ja sit sä vaan katoit niitä, mitä noi puhuu. Ne oikeesti, ne puhuu
vähän sille oikeastaan aika turhia asioita aika ajoin, että tähän peliin ollaan haettu selvästi täyttöä sillä. Mutta kyllä tykkäsin, eihin tässä vaiheessa suorittaa 2 maailmaa, Twilight, oliko se Landin vai Worldin, ja sitten sen ensimmäisen Herkuleksen, Mount Olympuksen, ja nyt on Tähkäpään maailmassa, joka on todella mielenkiintoinen. Mä en vaan yksinkertaisesti jaksa pelaa enempää tänään, mä oon aivan loppu, mä tarvin vähän unta, ruokaa. Mutta ainakin omat odotukset tää peli on täyttänyt aika 4/5 tasaisesti, että näillä pääset alkuun. Ja tosiaan, jos olette tätä peliä jo pelannut, niin kommentoikaa tuohon alas jotain teidän vinkkejä tai mikä teidän mielestä tässä pelissä on siistii. Mä oon venannut tätä peliä todella kauan. Oon pelannut 1 ja 2 läpi, joten mä oon todella haipeessani. Lähden tästä suoraan pelaamaan taas tätä peliä, joten nähdään taas ensi jaksossa.